Toukokuun puoliväli. Valo on jo voittanut pimeyden ja katse on käännetty kohti kesää. Illan viime kajossa voi maistaa lämpimät heinäkuiset yöt. Totuus ei silti ole vielä siellä. Kylmyys hiipii huomaamatta. Vuosi toisensa perään maratonarit palaavat samoille onkipaikoille samoilla kellonlyömillä. Opittu ei unohdu ja uusi saatu laji on kuiskattu lupaus myös seuraaville vuosille. Usein kalastus myös yllättää. Vuosien saatossa on saatu lajeja, joiden saamista ei kukaan osannut edes yrittää. Helsingin kalamaratonissa löytyi ensimmäinen mustatäplätokko, joka oli silloin musta kitatokon nimellä vielä Suomessa vähän aikaa. Ja niitä tuli silloin 2009 kevätkö se oli, niitä tuli heti 2 kappaletta. Ja sitä myöten sitten aina vaan enempi ja enempi vuosittain. Ja ensimmäisellä kerralla mustatäplätokkoa tuli vain 2 eri pisteestä, Katajanokalta ja sitten tuosta Olympialaiturin takaa Etelä-Sataman vierestä. Mutta nyt sitten vuosien varrella on havaittu, että tämä vieraslaji on ilmestynyt melkein joka rantaan. Se on levinnyt hyvin nopeasti. Sillä vähän kerrassa on 0,5 kilometriä enintään vuodessa levittäytynyt, mutta sen yksilömäärät on kasvanut jatkuvasti. Ja se mustatäplätokkohan on siitä jännä laji, että ainakin täällä Helsingissä se syö merirokkoa. Se pystyy tarraamaan siihen karheilla leuoilla ja sitten itseänsä pyörittämällä kiskomaan merirokon irti alustasta. Merirokko on tämä, mitä kertyy veneiden pohjiin. Näyttää pyramidin muotoinen, kovakuorinen. Vieraslaji on ilman muuta yksi merkittävä uhka. Mustatäplätokko ilmeisesti tulee syrjäyttämään tai on syrjäyttänytkin jo osin mustatokkoa ja kivisimppua. Ehkä vaikutukset ulottuu jopa Kampelaan asti. Kalamaratonissa riittää tarinoita ja legendoja. Ne elävät ja värittyvät kiertäessään kisaajalta toiselle. Nämä tarinat ovat muodostaneet kertoistaan joukon, jolla ei tarvitse erikseen kertoa, miksi toukokuun puolivälin viikonloppu on yksi vuoden kohokohdista. Kisailu muita vastaan ja muiden kanssa on iso osa nautintoa. Kohtaamiset, vaihdetut sanat ja yhdessä kumotut kahvikupit piristävät ja samalla tieto liikkuu. Meidän paikkatietomme on suurelta osin näiden keskustelujen ja tutustumisten ansiota. Me saatiin tuossa Säyde Töölönlahdesta torstaina mäskäyksen ohella. Okei. Se vielä, niin sitten meillä olisi vähän niin kuin kaikki. Joo, kaikki. Kaikki noin tommoset päivälajit, mitä me osataan onkin. Sitten puuttuu enää päiväunet. Niin, kyllä. Puuttuuko meiltä mitään ikään kuin särkemässä? Musta tokko, jos musta tokko sitä me ei saada. Oli se on. Oli nyt Salosen joukkueella oli ja se ei ihan kuin lahna. Muuten onks haavi? Jari. Käydään hakee tuolta se. Otat sitä sit niskasta kiinni, etkä sit siimasta. Kuulitko, Jukka? Joo. Se tulee kivasti sun syli, ota kiinni. Se kallisti ekana. Sitten sen jälkeen lähti mennä. Tiesi oikeastaan siinä vaiheessa, että nyt on. Yeah.
Veikkaas mullakin oli yksi. Pakko sanoa tähän väliin. No niin. Tää on vähän joukkuepeliä pitää silloin kun tää rakennetaan vähän niin kuin Cristiano Ronaldolle. Olisi pitänyt. Sä sait. Toi oli todella hyvä. Nyt meillä ei ole yhtään paikkolajia. Että tässä alkaa olla sillä, että jos oikein kävisi hyvät säkä, niin voisi saada 30. Liian kalapussi, ei se ole Minun henkilökohtainen ennätys nyt Helsingin kohdalta rikkosi. Paljon. 23 on nyt. Mulla oli 22 tähän, missä Helsingin joukkoissa missä on ollut. Paljon teillä on? 26. Nyt jos Lirkkiä saisi 4 leilissä. Video vai kuva? Ihan hyvä. Yksi kerrallaan katuvalot syttyvät peittäen kaupungin oranssin kelmeän valon. Mainosvalot vilkkuvat ja autot työntävät jatkuvia valovanoja edellänsä. Kaupunki ei nuku. Viikonloppuna se elää ja sykkii läpi yön. Vain takana jatkuvana äänivallina kaikuva humina hiljenee. Alkaa maratonyö. Pimeyttä kestää 1:30 3:30. Vielä 10 vuotta sitten yö oli tylsä ja hiljainen. Joku yritti kuhaa ja toinen uskoi löytävänsä jyrkkien muurien alla lymyilevän kivinilkan. Pimeä aika tuntui pitkältä. Paleli ja harmitti. Sitä olisi halunnut vain kömpiä lämpimään, laittaa silmät kiinni ja nukahtaa. Joku sen keksi. Ajatteli kuten kalat. Mietti mitä lajeja puuttuu, missä ne viettävät työnsä ja miten näitä kaloja pääsisi onkimaan pimeässä. Otsalampun valossa tälle pioneerille aukisi uusi maailma ja samalla muuttui koko kalamaratonin luonne. Kyllähän se yö muuttui sit siinä vaiheessa, kun joku keksi, että lampulla näkee kaloja. Rantasen Jesse Rantanen ja kyllä täytyy antaa ehdottomasti tästä asiasta pisteet sille, jolle se kuuluu. No kyllä, ehdottomasti. En tiedä, onko se siis Jesse Rantanen ja hänen joukkueensa, niin kyllä se siinä niin uraurtavaa duunia tän eteen on tehnyt. Yö on maratonissa ratkaisujen aika. Auringon noustessa saamatta jääneitä yölajeja on usein vaikea paikata. Tämä maratonareita ajava halu oppia ja kokeilla rantautti lopulta Suomeen kokonaan uuden kalastusmuodon. Lirkkimisen. Musta on aivan mahtavaa, että jos joku kalamaratonari on onnistunut kehittämään semmoisen tekniikan lirkkimisen, että se lähestulkoon löytyy jo suomenkielisen sanakirjasta, niin sehän on aivan mahtava juttu. Että tänä päivänä jos puhuu lirkkimisestä, niin kyllähän jo kaikki tietää, että mistä puhutaan. Mutta sehän on, lirkkiminen on periaatteessa niin kuin onkimista tuulastusvalon kanssa. Se on muuten nyt ei hieno homma, kun ilmoitit nuo kalat, niin ykkönen ruksanne sinne, niin meillä on 23 niin taimentiiville. Niin me ollaan toisena siinä. Niin. Jos olisi puoleen yöhön mennyt saanut ne kaikki 4. Ei se mikään mahdoton, ei se tunti aika pitkä aika tehdä sitä lirkkimistä. Täältä päin on niitä pienimpiä. Nyt sä oot laittanut ne jotenkin sekaisin, koska tossa on mennyt. Niitä on ollut 5, niitä 3-2. Rasioista kaivetaan ne pienimmät koukut ja saappaat laitetaan jalkaan. Kun otsalamput syttyvät, koko maailma mahtuu hetken terävälaitaisen valokeilan sisäpuolelle. Elämää on rantavesissä niin paljon, ettei sitä meinaa uskoa. Seisoessasi nilkkasyvyisessä vedessä huomaat enemmän. Kalojen suojaväri pettää, näet kivenkoloissa liikettä ja aistit vain hiukan valokeilan ulkopuolella uivat pikkukalaparvet. Täytyy liikkua varovasti.
Jokainen askel nostattaa pohjalta pilven hiekkaa ja savea. Jos et näe, et voi saada kalaa. Keskikokoinen muuttuu valtavaksi. Kohdekalat ovat pikkusormea pienempiä ja ohiuiva särki säikyttää keskittyneen onkia. Herkkäkätiset ovat taikureita ja malttamattomalla menee hermo. Voi olla mahdollista, että multa lähtee tosta koukusta toi syötti koko ajan vekka. Kaikki tapahtuu siinä silmien alla. Tokot lähestyvät syöttiä, kivisimppu pakittaa takaisin kivenkolonsa ja mutuparven perässä hiipiessä saapas hörppää kupillisen hyytävän kylmää merivettä. Lajimäärä kasvaa nopeasti. Aarilta voi saada helposti 5 lajia, tuurilla enemmänkin. Mä otan tosta hietotokon saman tien. Hietotokko. Kato, tuolla on muuta. Mun valokeilassa nyt. Ihan selvä. Ne on vaan niin helkutin arkoja. Saatko... Vähän liian pieni koukku ehkä muruu. Ja liian pieni syöttikin voi olla. Ari, täällä olisi mutu. Mulla on ehkä liian pieni syötti. Pelästykö ne nyt? Pari kertaa. Jes. Hyvä. Hyvä Jari. Eikö se ollut mutu? Eikö se ollut kuitenkin? Fiilis, kun laittoi lampu ekaa kertaa päähän ja tajusi, että näitä pikkukaloja, joita on oikeasti niin joutunut jaagaamaan niin tolkuttoman ison työn, tai jotka oli ihan tolkuttoman työn takana aikaisemmin, niin ne on niin kuin tässä tarjottimet. Niin kyllähän se fiilis oli semmoinen, niin kuin, että miksi me ei olla keksitty tätä itse aiemmin. Siinä sai semmoisen edun silloin siinä, että ei niinku ei mitään järkeä. Jari. Täällä on kivisimppu. Voi olla, tää on mulle mahdoton, kun mulla on 32 koukku. Jännä, että ne on tolleen kivien päällä. Yleensä niistä ei näe kuin pää. Se meni kiven alle. Yökalastuksessa kalamaratonista meillä on koko ajan se semmoinen tietty niin kuin tarve raivata yölle lisää aikaa. Ja niitä yökaloja niin saada valosan aikana. Kyllä siellä yöllä olisi vielä niin kuin yöaktiivisia lajeja, vaikka mitä tuolla Helsingin vesissä. Sanotaan näin, että se tämän vuoden vaskikala, niin kyllä se minusta niin osoitus siitä, että kyllä siellä kaikenlaisia öttimöttiäisiä on vielä, mitä kannattaa käydä hakemassa. Mä lähtisin vielä kyllä katsoa niitä pienempiä tokkoja. Niin tuolta saatiin viime kerralla ihan niitä siis 2 senttisiä tuolta viimeiset laiturit. Mitäs 26 lajia tällä hetkellä? Onko? 26 varma. 26 varma ja sitten lieutokolla 27. Toinen lieutukka, toinen iso hietotukka tulee hakemaan lieutokan nenäitä. Se on semmonen homma, että kello on 12 ja me ollaan tehty ennätys. On
Me ollaan tehty meidän ennätys, jos saadaan se liejutokko tai jos se... Meillähän on aina perinne, että 12 jälkeen ei tule mitään, ihan sama paljon saa. Ottakaapas se pikku minigrippi ja mittanauha ja kattokaa mikä siellä on pieni. Mikä se oli Jari se sun tunnistuskeino? Katsopas Jari on loistava. Lieutokolla on pyrstysä T-merkki. Tossahan on tommonen T-merkki. Siis liejutokkoja on saatu reilusti 40 millisiä, olisiko 47 vai 43 tai jotain. Kyllä, eiköhän lähetä, kyllä niistä joku on. Kyllä mua vähän kyrsiä se kuhaa alamittana, enemmän kuin tää lieutos. Nyt jos me saadaan tähän se, jos toi on liejutokko ja meillä on 2,7, se piikkimonni varmaan on aika hyvin todennäköinen. Ja sitten se kivennuoliainen varmaan aika hyvin todennäköinen, jolloin se olisi niin 29 pystyt laskemaan. Kalamaraton on muuttunut ilman muuta ja kehittynyt tämän historiansa aikana. Ensimmäisenä vuosina voi sanoa näin, että enemmän joukkueita, jotka lähti siitä, että siinä välissä nukutaan jossain välissä yötä. Et hyvin harva lähti siitä ajatuksesta, että koko 24 tuntia painetaan kalassa putkeen. Nyt mä sanoisin, että on automaattisesti lähdetään siitä, että se koko aika käytetään tehokkaasti hyväksi ja huomattavan paljon vähemmän on joukkueita, jotka laskevat sen varaan, että nukkuisivat hetken. Mato pistää nenän viereen, niin se lähtee menemään. Pelkää mato. Jumalauta kun menen sinne liikkeelle. Tulee pasinolta rummiin. Niinhän se on. Kaukalla. Sitten on pakko tunnustaa, että se on taitolaji. Haluatko vedetäs niin paljon? Se oli aika paljon sanottu. Kalamaraton on toveruutta. Se on aikaa yhdessä, hetkiä, jotka punovat yksittäisistä tapahtumista ketjun muistoja. Näitä muistoja jakaessa toverit muuttuvat kavereiksi ja kaverit ystäviksi. Valopylväiden vilkkuessa autoneditse ja yksittäisten takavalojen risteillessä tyhjillä teillä tietää Helsingin olevan hetken meidän. Jokaisella joukkueella on suunnitelmat ja jokaisessa autossa mietitään seuraavaa siirtoa. Helsingin pimeillä rannoilla, jokien penkereillä ja yökahviloiden kelmeässä kajossa eletään samaa kisaa tietoisena siitä, että joku tuntee samoin. Toivoo, yrittää ja epäonnistuessaan hymyilee silti. Eikä meidän syötit jäänyt sinne. Onko Jarilla matoja tai jotain? Me ollaan sen listan mukaan kärjessä. Hyvä lista. Oho, nyt mulla kävi. Matikka! Matikka! Jumalauta! Sä oot kyllä ihan ihme kaveri. Pakko sanoa. Tunnemme paikat, tiedämme tavat kalastaa ja osaamme jokainen onkia. Silti kilpailu on lopulta taistelua sattumaa vastaan. Joukkueet pyrkivät kaventamaan tuurin osuutta ja kestomenestyjät osaavat sen parhaiten. Silti kaloja ei voi käskeä. Vaikka teet kaikkesi ja suunnittelet kilpailusi parhaiten, sen viimeisen päätöksen tekevät kalat. Pitäisikö meidän nyt tämmöisen tilanteen jälkeen yrittää mennä onkista piikkimonniin pimeässä? Ei, kyllä mä menisin sitä piikkimonniin. Eikö monni nyt ole kuitenkin lähtökohtaisesti hämäräaktiivinen kala? Saahan sen koho nyt valastu. Soitetaanko? Mä en tiedä missä mun puhelin. Katkaisen vissiin yhden vapan. No tervehdys, joukkueen nimi Siloneula. Yes. Made. Jep. Ei muuta. Moi. Ensimmäisenä vuosina tietenkin
kun ei ollut rutiinia ja kokemusta samalla tavalla, niin se oli ihan niin kuin kova urakka ja me kaikki tietysti valvottiin kilpailijoiden lailla se 24 tuntia ja niin edelleen tekee kisakeskuksen porukasta suurin osa, mutta se täytyy nyt tunnustaa, että viimeiset pari vuotta mä olen itse saanut mennä, josta nautin suunnattomasti muutamaksi tunniksi yöllä nukahtamaan, koska meillä on niin paljon minua nuorempia tuolla kisatuomaristossa, että he pärjäävät enemmän kuin mainiosti ilman mua ja pidot varmaan paranee aina siinä vaiheessa, kun kilpailujohtaja hetkeksi nukahtaa. Ajattelin oikeasti, meillä on 29 lajia, jos me saadaan 30 lajia, jos ne pitää ne kuha. Kyllä nyt joku jostakin kaivettaa. Piikkimon mä jotenkin laskisin, että kyllä me nyt se saadaan sieltä. No se on ihan helvetin paljon. Tiimillä oli nyt vasta 27, niin oli Deliriumilla oli 28. Sä äsken katsoit. Mä katsoin tuolla, kun mä hamppia olen. Oliks meidän tullut jo sinne? Taimentiin niin 27, Delirium 28, meillä oli 29. Me johdetaan. Kun me saadaan se piikkimonni, niin eiköhän me nyt kuitenkin mennä sinne Töölönlahdelle. Tää ei loppuu siihen, kun joku meistä teloo sormensa niin pahasti, että pitää lähteä sairaalaan. Se piikkimonni, nimenomaan. Piikkimonni, se on se nyrkkipiikki. Näytäs nyt herra piikkimonni, mä en oo ikinä edes nähnyt mukalla. Ottiappa tee mun rintaivien etureunoja. Ehkä se tuota pistää läpi. Hyvä Jari. 30 lajia Helsingistä vuorokaudessa, se on todella kova juttu. Siihen nyt ei kovin moni joukko ole tähänkään mennessä vielä pystynyt. Jo 20 saa Helsingin kalamaratonissa, niin sekin on jo vaikeaa.